No niin. Oho. Ollaan Saksan suvessa keskellä. Ei mitään. Pelkkiä peltoja ja me ollaan menossa Riippusillalle ja rekka täällä on kyllä on kaunista ja on lämmintä ja pienen tulenviire vähän auttaa. Todella lämmin päivä. Se lupas sadetta, mutta ei pilven, no pilven hattaroita näkyy, mutta ei sadepilveä. Varmaan joku 23, 24, ehkä jopa 25 astetta lämmintä. Ja katsotaan, millaiselle sillalle me päädytään. Niin saavuttiin sillalle ja jos ei joku vielä tiennyt, niin voin kertoa nyt, että tohtorilla on pieni korkean paikan kammo ja voin sanoa, että se menee koetukselle tänään. Shit. No niin. Sitten mennään. Sano mummo lumessa. Vitsin kiavari. Ja tää heiluu ihan perkeleesti. Yes! Fuck off! Asshole. Beautiful scenery. Very beautiful. Oho, sanoin se. Erittäin kaunista. Mä lautan tää heiluu. Ihan järkyttävän kokoinen. Voi helvetti. Jumping. Se koko vitun vehje hyppii puolelta toiselle koko ajan. Mulla on jalat vähän makaronia. Eikä olisi olla vielä puolessa välissä. Huhhuh. I hate these heights. Shit. I hate it. Yeah, I have a video on. Hi. This is really dangerous. Yes, this is. Greetings. Greetings from Spain. Yeah, okay. Katsotaan. Yeah. Hola, Womenta. Vala huomenta, my friend. Hyvää huomenta vaan kaikille. Good partner and friend. Ei helpota yhtään, vaikka kuinka yrittää rohkaista. Shit. No niin. Nyt ollaan loppusuoralla. Pitää vähän ylämäkeen vetää tässä samalla. Tää aika hyvin polttaa jalkoihin. Pelkästään siis senkin takia, että se heiluu koko ajan tää silta, niin käy jaloille aika hyvin, kun yrität pitää tasapaino samalla kun kävelee, niin aikamoinen. Kai se pitää mennä takaisinkin. Mä tiedän. Aikamoinen kiva kokemus oli. En tiedä näkyykö videolla, mutta tuolla on metsäpeura. Tuolla nurkassa. Aivan uskomattoman kaunis paikka. Lämmintä keskikesällä Suomessa. Tonne pitäis mennä. What a nice city. This is beautiful place. Make a review in English. God. Aivan ihana, niin kuin jossain Välimeren kaupungissa. Ihan järkyttävän kaunis paikka. Tämmöisessä kallioiden välissä ja joki menee tuossa ja jokilaivoja. Ja aivan uskomattoman kaunis paikka. Ja sitten toi linna näkyy vielä tuolla. Sinne mennään seuraavaksi. Täytyy vähän jotain syödä. Pysyy elossa.
löydettiin onneksi parkkipaikka. On niin lämmin kyllä. Käy aika hengen päälle, että joutuu jonkun verran kuitenkin kiipeä, mutta kohde hämöttää. Ei ole kaukana enää. Mahtavat näköalat täältä. Katsotaan lisää ylhäällä. Voitteko kuvitella? Tuossa on linnan sisäänkäynti. Vau. On niin kaunista. Eli tää linna on rakennettu 1151 vuonna ja 1689 niin se tuhottiin täysin. Se on uudelleen rakennettu sen jälkeen. Aivan upea. Täällä on yksityistiloja, sen takia nämä on aina opastettuja kierroksia. Täällä ei saa yksin pyöriä ollenkaan. Tosiaan opastettu kierros ja puhuu saksaa ainoastaan. Nyt ollaan jossain metsästyshuoneessa täällä. Seinillä paljon trofeita ja tuossa on yksi oikein kunnon karju. Oli 400 paunaa painanut. Ei ihan heti tekisi mieli vastaa mettässä. Aika hyvän kokoisia. Siinä on jääkarhu. Jääkarhun talo. Kun yrittää kurkottaa tuohon reunalle, niin tulee vähän pelottava tie. Kiva parveke. Olipa meilläkin tuommoinen. Jos en ole sanonut, niin sanon nyt sitä hymmiksestä, minkä takia mä kuvaan näin päin koko ajan. Niin johtuu sitten, että mun takakamera on rikki. Jos en ole töviä sanonut. Täällä on myös häät samalla. Siinä on hääauto ajettu tuohon pihaan ja tuolla siinä parvekkeella, missä äsken oltiin, niin ne meni sinne kuvaa hääkuvia. Upea paikka. Kauempaa ulkoa näytti, että olisi isompikin paikka, mutta loppujen lopuksi aika pieni. Mutta ihana. Hieno paikka. Tämmönen. Eli mä nyt vielä varmistin, että tosiaan ollaan Kohemin kaupungissa Saksassa. In Germany? This is German, but German soil. Yes. Kohemissa ollaan. Upea linna, upea kaupunki. Otinkin kuvaa tuohon, kun tultiin tuohon kaupunkiin. Aivan upea paikka. Täältä löytyy jotain lisää. Ehkä taitaa olla viimeinen vierailu jossain, ellei huomiseksi keksi jotain. No niin, ollaan käyty nyt reissu tekemässä ja schnitzelit vedetään seuraavaksi naamaan, mutta sitä ennen pikku olut täytyy ottaa. Litran tuoppi.
And this is the photo of our room. Yes. Yes, this is the one.